Mika! Why? Ei se oo tosissaan. Ois tarvinnut sinne kakkosampuja, mut ei voi odottaa, ei. Kyllä vietiin kaikki niinku ajoneuvot nopeasti. No sekin vietiin nyt suoraan enää edestä, kun en mennyt heti siihen. Tai ihan niinku jossain amerikkalaisessa Black Friday myynnissä. Kaikki lähtee kyllä mukaan, mitä vaan saa. Nyt minä haluan tohon ampujaksi. Minä haluan, ei! Perkele lesvie! It's... no. No ei, miksi mä en kuolekaan? Ei mulla totta! Mä en voi kuollakaan! Mitä tää on? Onks täällä mitään, millä mä voin nirhaa itteni? Eikö oikeesti? Eikö täällä oo mitään? Onks mun singo? Yes. No ei silläkään kuolee! Voi perhana. Kuoleks mä nyttä? Noni, vihdoinkin. On se vaikeeta kyllä nirhata itteni. Ei silloin kyllä, kun ei tarvis. What? Mitä? What? Mitä? Mihin mun singon ammus katos? Mä ammuin singon ammuksen, mutta se ei mennyt määränpäähänsä, vaan haihtui ilmaa. What? Ei ole totta. Oikeesti. Haamu mortari. Vai... eikö tässä yleensä mortarissa pitäisi olla äijä? Liikuttamassa, paakuttamassa, mutta nyt se paakuttelee vaan yksi. Mitä toi? Oh. Jui. Mitä? Meni miino! Oh jee! Yeah. Oh, se olikin väärä tankki. It was a wrong tank. It's a train. Ei, se räjähti. Mä luulin, että se vaan törmäs. Oi. Counter attack, yeah. What is this? Mikä tää on? No, robotti. En mä halua robottia käyttää. Oh. Ei vittu, sekin pieni. Ammu nyt sitä. Ei näin. Oikeesti tää tankkikuski lähtee karkuun, kun tulee LAV-25 tänne. Sehän on pieni tommonen kananmuna, se lähti karkuun sitä. Ei voi olla totta. Ja sit se hajos vielä. Ja minä kuolin sinne. Niin. Ui, oma. Ai, mihin mä kuolin? Mitä? Ei vitsi, toi oli kyllä outo. Mä kuolin johonkin. En mä tiedä, kuuliko mä sitä omaa granaattia, mut en tiedä. Nyt siinä oli apuri liuku taaksepäin.